Caruna on Suomen suurin sähkönsiirtoyhtiö. Me mahdollistetaan huoleton arki yli 650,000 asiakkaalle. Investoidaan vuodessa yli 200 miljoonaa € sähköverkkoon sen säävarmaksi rakentamiseksi. Työllistetään 2000 ihmistä kaiken kaikkiaan, joista noin 300 omaa henkilöstöä. Me irtaannuttiin Fortum-konsernista vuoden 2015 aikana ja tässä yhteydessä tuli tarve vaihtaa palkanlaskenta- ja matkalaskukumppania. Ja lisähaastetta tähän tilanteeseen toi vielä se, että me samaan aikaan vaihdettiin meidän ERP-järjestelmä, eli IT meni kokonaan uusiksi myös. Aritro oli alusta alkaen hyvin ammattitaitoinen ja osaava, ja tämä kovasti toi meille varmuutta tähän projektin läpimenoon. Että kaikki mitä nousi esille, taklattiin hyvin ammattitaitoisesti, ja sitä mukaan kun ongelmia tuli, ne korjattiin. Eli pysyttiin aikataulussa, pysyttiin budjetissa, ja kun meidän omallekin liiketoiminnalle on hyvin tärkeä tällainen niin kuin luotettavuus, täsmällisyys, niin Aritro vastasi tarpeisiin oikein hyvin. Kaksi asiaa nousee mieleen. Ensinnäkin yhteistyö, joka toimii oikein hyvin. Eli meillä on hyvä tiimi Tallinnassa, heihin on helppo ottaa yhteyttä ja hommat pelaa oikein jouhevasti. Ja toinen on sitten tällainen systemaattinen laadunvalvonta, eli Aritro seuraa kuukausittain palvelun laatua. Meillä on yhteistyöpalavereita ja niissä monitoroidaan näitä meidän prosessin sujuvuutta.